Hyvät katselijat ja kuulijat, aiheenani on autot ja liikenne. Ja muutama sananen autojen valosta. Autojen valot ovat monesti häikäiseviä. Ja tämä on automuotoilussa tämä on hankala juttu, mutta jos minä olisin autosuunnittelija, niin minä sijoittaisin nämä valot tuonne auton katto-osaan tuulilasin yläpuolelle, jolloin valokiilasta tulisi viisto ja se osuisi tienpintaa päin, eikä se häikäisisi niin paljon. Ja lisäksi lamputkin olisivat vähän puhtaammat, mutta tämä edellyttäisi tämmöistä automoodin muutosta. Tämä häikäisy on tullut vaan pahemmaksi, kun nykyautoissa on entistä loivemmat tuulilasit. Ja siihen on tietenkin se syy, että yritetään saada tämä ilmavastus pieneksi, mutta tämä aiheuttaa sen, että jos lasissa alkaa olla vähänkin naarmuja tai näitä, niin silloin tämä häikäisy tulee olemaan yksi ongelma. Ja sitä kyllä voidaan helpottaa kuljettajalla, jos olisi sellaiset silmälasit, missä on joku suodin, mutta tämä tuulilasissa pitäisi olla tällainen suodatin sisäänrakennettuna, joka poistaisi näitä häikäisyn ongelmia. Tää kun pimeässä mennään, niin kaksi autoa, molemmilla on kirkkaat valot ja sitten se, sanotaan nyt näin, että kun ikä tulee yli 40, niin silmien adaptaatiokyky heikkenee. Se menee nuorilla hyvin, tämä pimeästä valkeaan ja päinvastoin tämä silmän mukautuminen, mutta kun mennään tänne 40 ja 45 ja siitä vähän yli, niin ihmisen silmien adaptaatiokyky on erilainen kuin nuorella. Siitä ei päästä mihinkään. Että tällaiset autot esimerkiksi niin kuin sanotaan kuorma-auton kuljettaminen sillä tavalla ja linja-auton helpompi, koska kuski istuu korkeammalla siellä ja se valokiila ei suoraan häikäise päin naamaa silloin. Mutta henkilöautossa se on melkein penkki on melkein asfaltissa kiinni, että sanotaan nytten, se on noin 30 senttiä, kun auton maanvarat ovat pienin penkin alapuolella, niin peppu on siellä 30 senttiä suurin piirtein asfaltin päällä. Hyvin matalalla siis nämä istuimet ovat. Näissä tila-autoissa ja maastureissa on vähän parempi tilanne, kun kuski on hieman korkeammalla. Jo tämä että se olisiko noin parikymmentäkin senttiä vähän ylempänä, auttaisi siihen heijastumisen välttämiseen. Tai sanotaan, ei sokaistuminen. No, sokaistuminen hetkellinenhän se on niin, mutta pienikin tämmöinen ylöspäin oleva istuinpaikka on auttaisi jo kummasti, mutta tämä ei onnistu nykyisissä autoissa, henkilöautossa, kun siellä tulet laittaisi tyynyn alle ja nousisi vähän ylöspäin, tulee nämä muut asiat vastaan, liian pitkä matka rattiin ja sitten pää on katossa kiinni. Se ei ole ratkaisu tähän asiaan, mutta
Mutta kuten sanoin, niin tämä auto, jos se suunnittelaisi näin, että ne valot ei ole siellä niin alhaalla, niin se parantaisi liikenneturvallisuutta, eipä muuta.